joka saadaan kotitietokoneelle netistä, niin ostettu pankkikortilla, niin se oli muistaakseni sitten ne eurot, niin onko se 60 euroa vai 70 euroa. Ja sitten mä löysin tämän viikon loppuun sen, onko se niitä, mitä sä ostaa sitten paketin vuodeksi, saa käyttää niitä stickereita tai näitä, niin sekin on myytävänä siellä, missä niin kuin näihin videoihin saa lisää tietokoneella sitten erikoistehosteita, niin semmoinen paketti on myytävänä. Ja eihän se silmää hirveästi niin kuin jaksa kiinnostaa, että mä oon autokameraa. Tää salo on niin tuttu mulle ja Halikko, niin se on varmaan tarkoitettu, että ihminen niin kuin löytää jotain taiteellista puolta tästä videosta, että mitä historia tässä alkaa näkyä. Että jos tulee vaikka joskus vanhoja autoja vastaan ja vanha maaseutu ja vanhoja puutaloja ja vanhoja teitä ja sorateitä, hiekkateitä, niin se voidaan editoida tämmöisiä, muuttaa sitä värillistä videota. Ja silloin sitten se on itse niin kuin se harrastus, että kukaan ei ole sitä niin kuin, että en ole koulussa enää niin nuori lapsi, että joku koulussa opettaisi mulle tätä. Silloin nuorena 80-luvulla oli Salossa kaupungissa autokoulu, moottoripyörä, kevyt moottoripyörä.